Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Korot nousee ennätysvauhtia ja keskuspankki kiristää ennakoitua nopeammin. Miten käy osakekursseille? Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Ja meikä mandolini aika näppärästi ennustetun markkinaliikkeen viime viikon jaksossa. Eli sulla oli Jukka sinne pitkä positiivinen monologi siitä, että kurssit olisi lähes nyt ylöspäin. Mulla oli vihreätä paitaa päällä. Mä olin todella härkämäinen ja hei, nyt lähdetään uuteen ikuiseen nousuun. Mutta näiden sanojen ja mun vihreän paidan perusteella, niin eiköhän me olla alempana. Sen jälkeen niin kurssit oikeastaan tullut vaan alaspäin. Joo, totesin myös jaksossa, että huhtikuun yleensä tosi hyvä kuu osakemarkkinoille. Yleensä mennään ylöspäin, tuotot on tosi hyviä. Ja nyt mitä tässä on kuun alusta tapahtunut, niin ollaan käynnisty kuukausi, joka on jo kolmanneksi heikoin huhtikuu ikinä historiassa osakemarkkinoilla. Eli tosiaankin ollaan tultu ihan selkeästi alaspäin. Toki se nousu, mikä nähtiin ennen tätä nykyistä laskua, oli tosi vahva. Et periaatteessa tässä voidaan olla vaan niin kuin tämän aikaisemman nousun korjausliikkeessä ja tästä jatketaan ylöspäin. Viime jakson nimi oli kahden tulen välissä, niin oikeastaan voi sanoa, että samassa tilanteessa ollaan vieläkin, eli meillä on voimia ja vastavoimia, jotka tuntuu vetävän markkinaa välillä ylöspäin, välillä alaspäin. Ja tosiaankin aika vaikea tässä vaiheessa sanoa, että kumpi on vahvempi näistä voimista, se ylöspäin vai alaspäin vetävä. Vaikka me vähän vitsailtiinkin tuossa isolla laskulla heti alussa, niin se nyt ei loppujen lopuksi ihan hirveän iso lasku. Et jos katsotaan kuukausigraafia, niin kuin tehtiin viime jaksossa, niin siellä on edelleen nämä 3 edellistä kuukautta, missä on nämä kovat ostopaineista kertovat kynttilät, varsinkin tuosta 20 liukuvalta. Toki tämä nykyinen kynttilä, mikä nyt on tähän lähtenyt rakentumaan, niin sehän saattaa totta kai sitten tavallaan perua ton ostopaineen, ja se ei triggeröidykään samalla tavalla. Että sitten jos valahdetaankin tuonne jonnekin sanotaan 3,5 tonniin, niin sittenhän tilanne on totta kai ihan eri. Just näin, eli teknisessä analyysissä ei mikään ole 100% varmaa, mutta edelleenkin todennäköisesti tämän kynttiläkuvion perusteella on se, että ennemminkin uskoisin nouseviin kuin laskeviin kursseihin. Eli kuten tässä nähdään, että kuukausigraafilla, vaikka ollaan nähty isoja päiväkohtaisia laskuja, niin se oikeastaan niin kuin menee ihan tähän normaaliin markkinaheiluntaan edelleenkin. Eli ei pidä vetää niin kuin liian hätäisiä johtopäätöksiä siitä, että nyt ollaan laskettu useampi päivä, että okei, nyt ollaan taas niin kuin tosi lähellä sitä, että ollaan valahtamassa niin kuin pitkäaikaisen karhumarkkinaan. Ei tämä kerro vielä yhtään semmoista tarinaa tämä kuukausigraafi. Ja katsotaan tämä viikkograafi kanssa. Ja tosiaankin nyt kun kuvaillaan tiistaina, niin tämä viimeisin kynttilä on vasta periaatteessa eilisen päivän kynttilä. Ja tämäkään ei vielä niin kuin kerro mitään niin kuin hirveän huolestuttavaa tarinaa tuosta markkinalta. Ja etenkin kun katsotaan, että mitä perjantaihin mennessä on tapahtunut tällä viikolla, jos vaikka muodostetaan tuommoinen niin kuin ostopaineista kertova kynttilä tällä viikolla, palataan tuohon liukuvien keskiarvojen päälle, niin tämä näyttää taas tosi positiiviselta. Et periaatteessa nyt se, mikä tässä on niinku heikon näköistä, on se, että jos lähdetään laskemaan näiden molempien liukuvien keskiarvojen alapuolelle, eli toi 20 ja 50, niin se on niinku se negatiivinen tekijä tässä, mutta sitten taas jos niinku palataan niiden päälle, niin tämä näyttää taas huomattavasti positiivisemmalta tämä viikkograafikin. Mutta sitten jos hypätään tähän päivägraafin puolelle, niin tässä nähdään, että tällä hetkellä ainakin näyttää siltä, että ollaan valumassa kaikki ne liukuvien keskiarvojen alapuolelle. Ja itselleni tämä päivägraafi on ehkä näistä kaikista timeframeista sitten kaikista tärkein, koska teen kuitenkin semmoisia vähän lyhyemmän aikavälin swing tradeja, että toi kuukausigraafi, viikograafi, vaikka on hyvä niin kuin pitää mielessä, että mitä siellä tapahtuu, ne ei siinä niin kuin päivittäisessä treidaamisessa on niin tärkeitä kuitenkaan. Tämä on niin kuin se tärkein timeframe itselle. Ja niin kuin, tämä kertoo just siitä, että ei ole niin kuin selkeitä suuntaa tällä hetkellä markkinalla. Että markkina voi välillä mennä pelkästään vaan sivuttain olematta nousu- tai laskutrendissä. Ja tällä hetkellä tämä niin kuin näyttää ennemminkin siltä. Eli niin kuin tultiin tuohon 200 liukuvalle ja ei löydetty sieltä tukea. Eli positiivinen skenaario olisi ollut käytännössä se, että siitä olisi löydetty niin kuin selkeä tuki, jatkettu suoraan ylöspäin. Nyt ollaan valuttu aika alas ja siinä mielessä niin kuin teknisesti heikompaan asemaan, että tämä avaa aina niin kuin oven sille, että markkina voi jatkaa laskuaan, koska niin kuin mä oon useammankin kerran aikaisemmin sanonut, niin tosi pahoja asioita markkinoilla tapahtuu yleensä vaan silloin, kun ollaan 200 liukuvan keskiarvon alapuolella. Ja tämä avaa periaatteessa oven sille, että tosiaankin voidaan nähdä niitä isompia laskupaineita, lisää myyntipainetta.
Et nyt periaatteessa tällä hetkellä, jos miettii että viimeistä viikkoa, että minkä takia ollaan laskettu, niin ei ole ollut hirveästi semmoisia ihan superselkeitä syitä, että ennemminkin toi niin kuin korkojen nousun jatkuminen, keskuspankkien ilmoitukset siitä, että se rahapolitiikan kiristäminen saattaa olla vielä nopeampaa kuin ollaan odotettu, ne on ehkä niin kuin ne selkeimmät tekijät, mitkä on laskenut markkinaa. Nyt meillä on tässä niin kuin erilaisia uhkakuvia, niin kuin tiedetään geopoliittisesti, mitä tuolla maailmalla tapahtuu. Meillä on potentiaalisesti vahvistamattomien tietojen mukaan mahdollisesti venäläiset käyttänyt kemiallista asetta eilen. Tästä ei ole vielä varmaa tietoa, mutta jos näin olisi, niin Bidenhan on sanonut, että jos Venäjä näin toimisi, niin USA tulisi jollain tavalla vastaamaan. Ja jos niin kuin tapahtuu tämmöinen niin kuin eskalaatio vaikka tuolla Ukrainan suunnalla tai Venäjän ja USAn välit kiristyy tässä, niin se voisi taas johtaa semmoisiin päiviin osakemarkkinoilla, missä nähdään niin kuin rajumpaa laskua. Ja semmoisessa tilanteessa, missä ollaan jo valmiiksi 200 liukuvan keskiarvon alapuolella, niin se lasku ja sen laskun momentum on yleensä silloin niin kuin paljon vahvempi vielä. Ja se voi johtaa siihen, että ikään kuin se kehittymässä ollut tekninen positiivisempi asetelma tuossa markkinalla voi kääntyäkin päinvastoin ja niin kuin kääntyy negatiivisemmaksi kuin mitä ehkä niin kuin alun perin olisi ajatellut. Mutta tämä on vaan niin kuin yksi skenaario siitä, että mitä voisi tapahtua. Toivottavasti näin ei tapahdu, että tuo tilanne mitenkään eskaloituu tuolla. Mutta tässä on niin kuin erilaisia uhkakuvia selkeästi kuitenkin tällä hetkellä pyörii tässä markkinan ympärillä, jotka voisi niin kuin triggeröidä semmoista niin kuin vahvempaakin laskua tuolla. Ja jos tätä viimeisen 2 viikon korjausliikettä nyt tarkemmin katsoo, niin eihän tämä loppujen lopuksi ole ihan hirveästi vielä tullut, kun miettii sitä, että aika rivakastihan tuolta pohjistakin tultiin ylöspäin. Joo, se on tosiaan totta, että jos tosiaan laitetaan nämä Fibonacci-tasot, jotka hyvin kuvaa sitä, että kun markkina liikkuu kuitenkin tämmöisissä aalloissa yleensä, jos se on nousu- tai laskutrendissä, niin käytännössä tämä korjausliike, mikä lähti tuolta pohjista, niin on tällä hetkellä justiinsa oikeastaan tuossa niin kuin Fibonaccian ostoalueella. Et jos tuo ostoalue on toi 38,2 ja 61,8% Fibonacci-tasot, niin ollaan nyt just periaatteessa siinä ostotasolla siinä mielessä, että jos tämä olisi nousutrendissä tämä markkina, niin näiltä kohden sen nimenomaan pitäisi kääntyä sitten ylöspäin. Et sitten tämä ei oikeastaan ole vielä kovinkaan huolestuttava tämä lasku, vaan ennemminkin potentiaalinen ostopaikka, olettaen, että nämä tasot pitää tässä. Et sen jälkeen, jos lähdetään valumaan tuonne 61,8% tason alapuolelle, eli tuonne 4300 pisteen alapuolelle, niin sen jälkeen tämä alkaa teknisesti näyttämään sitten paljon heikommalta. Ja teknisesti heikommasta puheen ollen, niin tämä Nasdaq-indeksi on ollut paljon heikompi kuin tuo SP500, eli täällä koskaan ei oikeastaan päästy tuohon 200 päälle, vaan nimenomaan se toimi vastustasona. Ja nyt ollaan selkeästi myös pikkasen rajummin valuttu täällä nopeampaa tahtia alaspäin kuin tuolla SP500 puolella. Se oikeastaan niin kuin heikko signaali markkinat tällä hetkellä on se, että Nasdaq, joka on vähän niin kuin johtanut tätä laskua tänä vuonna alaspäin, on selkeästi heikompi edelleenkin ja myös nyt tällä hetkellä näyttää selkeästi heikommalta. Toki tämäkin on vielä siellä Fibonaccian ostoalueen niin kuin välissä, eli käytännössä näiltä tasoilta pitäisi alkaa löytymään sitä tukea, jos tämä on kääntymässä ylöspäin. Ja jos jotain muuta positiivista yrittää kaivaa tästä, niin tähän on piirtymässä tämmöinen kukko ja pallot, jota ehkä jotkut myös käänteiseksi Head and Shoulders-kuvioksi kutsuu. Eli tässä olisi tämä ensimmäinen kuoppa, vähän isompi kuoppa ja sitten tämä seuraava kuoppa, jos se lähtisi piirtymään tuosta ylöspäin, niin sittenhän meillä on siinä jo kuvio valmis ja oltaisiin sitten taas matkalla kohti ylöspäin. Joo, tosiaankin voi sanoa, että potentiaalinen käänteinen Head and Shoulders-kuvio on tossa, mutta se vaatisi tosiaankin sitä, että toi toinen olkapää vielä muodostuisi siihen ja tosiaan nähtäisiin vahvaa liikettä ylöspäin. Tänäänhän tiistaina julkaistaan viime kuun inflaatioluvut. Se on ollut yksi eniten markkinoita heiluttavista noista talousluvuista tässä viimeisten kuukausien aikana. Sitä tarkasti seurataan, että periaatteessa tänäänkin voi, ja varmaan tapahtuukin isoja liikkeitä tuolla markkinalla, että tämä voi nopeastikin muuttua ihan erinäköiseksi tämä kuvio tästä, tai tosiaan alkaa niin kuin toteutumaan toi seuraava hartia tuohon, eli lähdettäisiin ylöspäin tuosta. Isoja liikkeitä tässä on ollut nyt koko vuoden ajan oikeastaan, että muutamakin päivä saattaa tosiaankin vaikuttaa aika paljon noin niin kuin teknisessä mielessä näihin kuvioihin. Et tarkasti pitää seurata koko ajan, mitä tapahtuu, ja itse en ole hirveän aktiivisesti nyt ollut markkinoilla, koska ei ole ollut mitään niin kuin tosi selkeää suuntaa ja ei ole tuntunut siltä, että
todennäköisyydet on tässä vaiheessa niin kuin omalla puolella, että salkun sijoitusaste on ihan 20% tällä hetkellä, vaan loput on käteistä. Ja se on ollut niin kuin oikea liike siinä mielessä, että vaikka on ollut pikkasen niin kuin positiivinen näkemys, niin ei ole löytynyt sitä selkeää triggeriä, että niin kuin mitä ostaa ja missä vaiheessa ostaa. Ja sitten enemmän on pysytellyt tässä vaiheessa niin kuin sivussa. Ja se on sillä tavalla niin kuin palkinnut, että kuitenkin ylituotto markkinoihin nähden on tainnut kasvaa nyt 10% niin kuin tuolla omassa salkun puolella. Et välillä kun ei ole niin kuin sitä selkeää suuntaa, niin ei ole pakko olla markkinoilla. Et se on niin kuin treidaajan etuoikeus oikeastaan, että niin kuin voi valita ne hetket, kun on markkinoilla ja iskeä silloin niin kuin vähän isommin vaikka sinne kiinni, vaikka vivullakin pikkasen. Että niin kuin monesti lyhyessä ajassa tehdään iso osa niistä vuoden tuotoista treidatessa. Ja tässäkin tämä iso nousu, että toki tänään olisi voinut ottaa paljon paremmin kiinni, niin kuin viime jaksossa puhuttiin, mutta sanotaan näin, että pelkästään tämä nousu ja etenkin vielä niin kuin osakepoiminnalla olisi voinut vastata niin kuin koko vuoden semmoista niin kuin normaalista tuotosta. Että jos olisi helposti saanut oikeita osakkeita omistamalla 10, 15, jopa 20% tuoton, mikä periaatteessa semmoinen niin kuin olisi ollut hyvä vuosituotto jo, ja se olisi tapahtunut niin kuin parissa viikossa. Että markkinoilla ei ole pakko olla silloin, kun ei tunnu siltä, että on niin kuin edgeä siihen niin kuin seuraavaan liikkeeseen. No jos täällä Jenkeissä on tämmöistä suhteellista heikkoutta, niin sitten taas tuolla Euroopan puolella Helsingin ja Saksan pörssit, ne ei ole lähtenyt tähän laskuhullutteluun mukaan ollenkaan. Joo, viimeiset pari viikkoa on tosiaankin ollut taas niin kuin suhteellista vahvuutta, jos katsoo Saksan tai tätä Helsingin pörssiä, niin tämä on oikeastaan niin kuin mennyt tämmöistä flatlinea vaan viimeiset pari viikkoa, että ei ole ollut mitään selkeää suuntaa. Ja vaikka Jenkeissä ollaan selkeästi lasketettu alaspäin, niin tämä ei ole lähtenyt tuohon laskuun nyt ollenkaan mukaan. Ja tämäkin on tosi poikkeuksellista, että yleensä nämä maailman pörssit seuraa tosi tarkasti noita jenkkipörssejä. Ja tänä vuonna tässäkin on ollut niin kuin tosi niin kuin iso ero, että miten nämä maailman pörssit on seurannut jenkkejä. Ja sen takia tämäkin luo pikkasen niin kuin vaikeutta siihen, että pystyy niin kuin näkemään ja ennustamaan sitä seuraavaa todennäköistä suuntaa tuolla markkinoilla, kun nämä pörssit tuntuu, että nämä ei mene niin käsikädessä kuin mitä nämä ehkä normaalisti menee. Että tämäkin on niin kuin huomattava ero ja vaikuttaa tietysti sitten niin kuin osakepoiminnan kautta siihen, että jos vaikka niin kuin sijoittaa tai treidaa suomalaisilla firmoilla, niin kun ne ei seuraa niin tarkasti tällä hetkellä ainakaan jenkkipörssejä, niin se vaikuttaa myös siihen, että mikä se näkemys näiden eri pörssien välillä on. Ja tämä seuraava slaidi oikeastaan kuvastaa tosi hyvin sitä, että kuinka iso ero näissä eri maailmanpörssien tuotoissa on. Eli tässä on tosiaankin eri pörssiindeksejä eri maista, ja tässä näkee niin kuin vuosituotto tähän mennessä, miten iso ero näissä on, että Brasiliassa tuotot, missä on ollut parhaita, niin siellä on yli 30% tuotto vuoden alusta. Seuraava VIX, se on vaan pelkokerroin indeksi. Sitten tulee niin kuin Turkki 16% vuoden alusta, ja sitten taas heikompana löytyy tuolta noita Kiinan indeksejä sekä sitten Venäjän indeksi, joka tosiaan on varmasti enemmänkin kuin tuo 36% laskussa, koska tällä hetkellä siellä ei saa länsimaiset sijoittajat edes tehdä kauppaa, niin se ei kuvasta sitä, että kuinka paljon se ehkä todellisuudessa on laskenut. Mutta näin iso ero niin kuin näiden maailmanpörssien välillä on poikkeuksellista, koska yleensä ne korreloi paljon paremmin toistensa kanssa, ja tämäkin vaikeuttaa niin kuin sitä näkemyksen ottamista, kun nämä pörssit tuntuu liikkua vähän eri suuntiin tällä hetkellä. Viime viikolla Suomen rahoitusmaailman ylipappi Vesa Puttonen oli HS Visiossa päivittelemässä tätä nykyistä markkinatilannetta. Ja tosiaan kun nyt tällä hetkellä kaikki se, mitä koulussa oikeastaan on opetettu taloustilanteesta, niin ne lainalaisuudet oikein päde enää nyt tähän nykymaailmaan, koska jossain vaiheessa keskuspankit vaan alkoi rakentaa tämmöistä niin kuin purkkaviritystä, mitä Puttonenkin jutussa mainitsi. Joo, tosiaankin. Tämä oli mun mielestä hyvä juttu, ja se kuvaa myös aika paljon niitä näkemyksiä, ja on samankaltainen niiden näkemyksien kanssa, mitä ollaan täällä Traders Clubissa puhuttu. Eli tosiaankin tämä nykyinen purkkumiviritys, mikä ollaan rakennettu, tämä tämmöinen keskuspankkitalous, niin tämä on jossain määrin tämmöisellä veden jakajalla tällä hetkellä, ja oikein kukaan ei tiedä, mihin suuntaan ollaan menossa, koska tämmöistä tilannetta ei koskaan ollut aikaisemmin. Mutta tämä viritelmä perustuu aika pitkälti siihen, että korot on nollissa tai lähellä nollia. Nyt niin kuin tiedetään, niin korot on lähtenyt ensimmäistä kertaa oikeastaan niin kuin pitkään aikaan nousuun. Se nousu ja sen kulmakerron on ollut ihan erilaista kuin aikaisemmin. Ja oikeastaan mikä pahinta on se, että inflaatio huitelee nyt luvuissa, mitä ei olla nähty moneen vuosikymmeneen. Ja periaatteessa matala inflaatio on mahdollistanut tämän
keskuspankkikapitalismin, missä ollaan eletty nyt niin kuin finanssikriisin jälkeen. Ja se, mitä nyt seuraavaksi tapahtuu tämän suhteen, on niin kuin täysin auki siinä mielessä, että kun ei olla koskaan ollut tämmöisessä tilanteessa, niin on hirveän vaikea ennustaa sitä, mitä nyt tapahtuu seuraavaksi. Mutta jonkinlaisella vedenjakalla tosiaankin ollaan. Ja nämä nollakorot on mahdollistanut sen, minkä Buffettkin on sanonut, että kun korot on nollissa, niin minkä tahansa kassavirtaa tuottava instrumentin arvo lähestyy ääretöntä. Eli siinä mielessä ollaan oltu tämmöisessä tilanteessa, missä niin kuin näiden kaikkien assettien arvot on inflatoitunut sen takia, kun korot on ollut niin alhaalla. Ja nyt niin kuin kysymys on, että mitä tapahtuu seuraavaksi, kun sekä markkinakorot on lähtenyt nousuun ja nyt myös keskuspankkien ohjauskorot on lähtenyt tai on lähdössä nousuun. Mitä seuraavaksi tapahtuu on niin kuin se iso kysymysmerkki. Ja tietty meitä täällä TC:ssä kiinnostaa myös se, että mikä se on se ajankohta, että milloin tämä kaikki alkaa purkautumaan, että missä vaiheessa pitää olla shorttina, missä vaiheessa voi olla vielä longina. Niin kuin, jos historiallisesti katsoo näitä syklejä, että miten nämä on tapahtunut, kun lähdetään korkoja nostamaan, niin yleensä silloin on ollut vielä hyvä aika olla osakemarkkinoilla. Viime jaksossa me katsottiin sitä korkokäyrän kääntymistä. Senkin jälkeen on vielä yleensä ollut hyvä aika olla osakemarkkinoilla 6 kuukautta, 12 kuukautta, vähän tapauksesta riippuen. Et periaatteessa tässä voi olla vielä hyvinkin sitä nousua jäljellä, ja ehkä ennemmin on itse niin kuin siinä leirissä, että tämä nousu voi vielä jatkua joitain kvartaaleita, mutta sen jälkeen viimeistään ollaan tilanteessa, missä myös niin kuin osakkeet saattaa laskea, ne saattaa laskea pidempiä aikoja. Ja tahtotilahan kaikillahan olisi se, että korot saataisiin niin kuin normaalimmalle tasolle, jotta se inflaatio saataisiin kuriin, mutta sitten taas loppujen lopuksi niin se korkojen nosto ei ole ihan niin yksinkertainen asia, koska kaikki on niin velkaantunutta tällä hetkellä. Just näin. Ja viime jaksossa me katsottiin sitä, että miten historiassa sitä korkeata inflaatio on suitsittu. Se ohjauskorko on historiassa ollut korkeammalla kuin se sen hetkinen inflaatiotaso. Ja nyt jos huidellaan tuolla 7, yli 8% Jenkeissä, niin ohjauskorkojen pitäisi olla aivan eri tasolla kuin missä ne nyt on. Ja kuten Puttonen tässä sanoo, niin kukaan ei edes uskalla puhua siitä, että niitä ohjauskorkoja nostettaisiin tuonne niin kuin lähellekään, missä inflaatio tällä hetkellä on. Et Jenkeissä toi nostotahti tulee olemaan ilmeisen nopea jo tämän vuoden aikana. Euroopassa ei niinkään. Eli nämä Euroopan valtiot on niin velkaantuneita, että toi korkojen nosto on edes 2-3% voi käytännössä niin kuin räjäyttää semmoisen velkapommin, että nämä keskuspankit ei vaan pysty toimimaan niin aggressiivisesti korkoja nostamalla, jolloin niin kuin iso kysymysmerkki on se, että mitä sille inflaatiolle tapahtuu. Mä itse olen ehkä siinä leirissä, että johtuen siitä, että tämä talouskasvu tulee selkeästi joka tapauksessa hidastumaan ja niin kuin miettii tätä Euroopan demografista muutosta ja sitä, että meillä oikeasti niin kuin käsiparit vähenee täällä Euroopassa, työntekijät vähenee, että tässä niin kuin niitä inflatorisia paineita ei oikeasti ole kovin paljon muuta kuin nämä tarjontapuolen paineet tällä hetkellä, eli toi sotatila ja logistiikka-ongelmat ja muut, jotka kuitenkin niin kuin ajan saatossa tässä toivottavasti mahdollisimman nopeasti selviää, niin ne inflaatiopaineet lähtisi pikkuhiljaa purkautumaan ja maltillistumaan, jolloin periaatteessa nämä keskuspankit ei olisi ihan niin kuin pahassa tilanteessa kuin missä ne etenkin tällä hetkellä on. Ja osittain tällä hetkellä pyrkii myös niin kuin omalla retoriikallaan puuttumaan siihen inflaatioon, vähän niin kuin pelottelemaan markkinaa ja taloutta siitä, että me tullaan toimimaan niin kuin aggressiivisesti ja niin kuin varmaan niin kuin osittain toivoo, että se inflaatio ei lähde nyt käsistä ja tällä niin kuin matalammallakin korkopolitiikalla saataisiin suitsittua sitä inflaatioa edes niin kuin nykytilanteesta ainakin alaspäin, vaikkei ehkä sinne niin kuin 2%, mikä ne keskuspankkien inflaatiotavoite on. Mutta jos vielä mietitään osakemarkkinoiden kannalta tätä kokonaisuutta, niin se tekijä, mikä tässä on osakemarkkinoita tukeva, on edelleenkin se, että jos tosiaankin niitä ohjauskorkoja ei voida tai ei nosteta sinne inflaation tasolle, vaan se reaalikorko jää negatiiviseksi, niin kuin viime jaksossa puhuttiin, niin se on semmoinen tekijä kuitenkin, joka käytännössä tukee osakemarkkinoita, koska ne korot ei ole niin kuin järkevälle sijoittajalle oikea vaihtoehto semmoisessa tilanteessa, missä reaalikorko on negatiivinen, eli siitä ei käytännössä saa mitään reaalituottoa. Et se on niin kuin osakemarkkinoita tukeva tekijä tässä kokonaisuudessa, ja vaikka ne nimelliset nousevat korot kyllä on niin kuin aiheuttaa vastatuulta osakkeille, niin ne ei kuitenkaan ole ehkä niin negatiivinen tekijä kuin mitä historiassa toi korkea inflaatio on ollut, niin kuin viime jaksossa puhuttiin.
Mutta sitten tässä on myös ongelmana se, että koska Fedikin on sanonut jo kiristävänsä rahapolitiikan kiristämisen tahtia, eli siellä tavallaan lähtee pyörät pyörimään entistä kovempaa. Joo, ja se on toinen niin kuin vastatuuli osakemarkkinoille, että kun ollaan eletty nyt pitkän aikaa tuossa hyvin elvyttävässä rahapolitiikassa, että mennään oikeasti ei pelkästään niin kuin normalisoida sitä rahapolitiikkaa, vaan aletaan myös kiristämään sen taseen kautta. Eli tästähän me ei olla aikaisemmin kuultu ennen kuin viime viikolla julkaistiin noin Fedin viimeisen kokouksen pöytäkirjat, jossa nämä avomarkkinakomitean jäsenet oli keskustellut siitä, että jo toukokuussa ensi kuussa voitaisiin aloittaa se Fedin taseen pienentäminen. Eli nyt kun alkuvuoden aikana vähennettiin eka velkakirjanostoja, nyt se pysäytettiin niin kuin maaliskuussa kokonaan, niin nyt aletaan myymään markkinoille niitä velkakirjoja sieltä taseesta, eli myös sitä kautta aletaan kiristämään rahapolitiikkaa. Tämä oli niin kuin uusi tieto, ja niin kuin tämä on varmaan niin kuin yksi ehkä niin kuin tärkeimmistä asioista, mitkä on laskenut osakemarkkinoita viimeisen viikon aikana, kun kuultiin tästä. Ja tässä samaan aikaan myös noiden koronnostojen aikataulu on markkinahinnoittelussa entistäänkin niin kuin tiivistynyt. Eli nyt odotetaan näihin seuraavaan 2 korkokokoukseen jopa 0,5 prosenttiyksikön koronnostoja. Kun yleensä nämä koronnostot on ollut vain 0,25% kerrallaan, niin nyt odotetaan, että saadaan tuommoisia isompia koronnostoja näissä seuraavissa Fedin kokouksissa. Eli rahapolitiikka kiristyy paljon nopeammin kuin mitä ollaan odotettu, ja jo alle vuoden päästä tämän nykyisen markkinaoletuksen mukaan se Fedin ohjauskorko saavuttaisi 3%. Eli sitten ollaan jo oikeasti niin kuin semmoisissa luvuissa, jotka historiallisesti tai ainakin tässä 2000-luvulla aiheuttanut pientä hiljentymistä tuolla talouden puolella ja sitten vaikuttanut myös tuonne osakemarkkinoille. Ja tosiaankin tämä rahapolitiikan kiristyminen ja se, että noi keskuspankkien kollektiiviset elvytystoimenpiteet näiden ostojen suhteen alkaa hiljenemään, kuten tästä vasemmanpuolisesta kuvaajasta näkee, niin ollaan tällä hetkellä tämmöisellä oikeastaan jyrkänteen reunalla, missä nähdään, että kuinka noi keskuspankkien ostot tulee vähenemään tässä tämän vuoden aikana ja siten niin kuin selkeästi vaikuttaa siihen, että mitä tuolla osakemarkkinoillakin tapahtuu. Et siinä, missä nämä niin viimeiset 2 vuotta nähdään, että keskuspankit on niin kuin määrällisesti elvyttänyt markkinaa ihan ennennäkemättömällä tavalla, ja se on ollut varmasti niin kuin selkeä tuki tuolle osakemarkkinoille, niin tämä alkaa myös kääntymään niin kuin selkeäksi vastatuuleksi, ja niin kuin, tämä ei voi olla vaikuttamatta siihen, että mitä tuolla osakemarkkinoilla tapahtuu. Ja niin kuin Juha Kinnunenkin tuossa niin kuin hyvin sanoo, niin se missä maaliskuu 2020 oli tosi hyvä ostopaikka etenkin näin peruutuspeilissä, niin samaa ei voi sanoa ja niin kuin täysin verrata tätä vuoden 2022 laskua tuohon niin kuin 2 vuotta sitten tapahtuneeseen, koska me tiedetään se, että niin kuin mitä täällä makrotaloudessa tällä hetkellä tapahtuu sekä sitten mitä tuolla keskuspankkipolitiikassa tapahtuu, ja se keskuspankkipolitiikka on nyt todellakin niin kuin muuttumassa täysin toiseen suuntaan. Et siinä missä ollaan sanottu oikeastaan viimeiset 10 vuotta, että älä taistele Fedia vastaan, niin voidaan sanoa myös tällä hetkellä, että älä taistele Fedia vastaan, koska Fedi tässä vaiheessa lähtee kiristämään rahapolitiikkaa. Eli se Fedi ei ole tällä hetkellä osakemarkkinoiden kaveri, etenkään nyt niin kuin tästä mennään vähän eteenpäin. Että nämäkin vaikutukset tulee pikkasen viiveellä yleensä tuonne markkinoille, että ne ei välttämättä näy täysin suoraan, vaan ne pikkuhiljaa alkaa vaikuttaa tuonne markkinoille. Ja sitten tämäkään ei ole semmoinen, että myy nyt kaikki, vaan osakemarkkinat voi mennä tästä vaikka vielä uusiin huippuihin. Mutta tämä on tämmöinen tekijä, joka tulee vaikuttamaan niin kuin seuraavien kvartaalien aikana, tai alkaa vaikuttamaan seuraavien kvartaalien aikana. Ja se vaikutus ehkä niin kuin on täysmittainen tuossa vuoden 2022 lopussa tai vuoden 2023 alkupuolella. Et siinä mielessä tässä on kuitenkin tämmöinen niin kuin selkeä viive, että niin kuin miten tämä politiikkamuutos vaikuttaa historiallisesti ainakin tuolla niin kuin markkinoilla. Ja sama juttu näissä koroissa, että näissäkin yleensä perinteisesti talousvaikutus kestää tämän 6-12 kuukautta ennen kuin se alkaa varsinaisesti näkymään sitten tuolla luvuissa, niin kuin Lippo tässä kirjoittaa. Että toi nousu, mikä ollaan nähty tuolla valtiolainen koroissa, on oikeastaan historiallisen nopea, mitä nyt tässä viimeisten kuukausien aikana on tapahtunut. Että tässä on tosiaankin USAn
sekä Saksan 2- ja 10-vuotisten valtiolainojen korot, ja niin kuin nähdään, että toi USAn 10-vuotinen on kivunut nyt taas viimeisen viikon aikana huomattavasti ylöspäin, ja tänä aamuna se oli tuolla 2,83%, ja toi 2-vuotinen oli lähes samoissa lukemissa tuolla Jenkeissä. Ja myös Saksassa, missä toi 10-vuotinen valtionlaina oli alle nollassa vielä kuukausi sitten, niin se on noussut nyt 0,8%. Eli sielläkin ollaan päästy pitkästä aikaa monen vuoteen niin lähelle 1% on niin kuin nimellisissäkin koroissa. Että korkojen nousu alkaa selkeästi niin kuin hidastamaan taloutta kokonaisuutena ja myös niin kuin toimii sitä kautta osakemarkkinoille tämmöisenä hidastavana tekijänä. Ja kokonaisuudessaan, kun mietitään finanssimarkkinoita ja sijoittamista, niin tämä korkojen nousuhan tarkoittaa sitä, että niiden velkakirjojen arvot laskee. Ja tämä poikkeuksellinen nopea nousu on tarkoittanut sitä, että nämä velkakirjojen arvot on laskenut poikkeuksellisen nopeasti. Eli nyt puhutaan jo tuhansista miljardeista siinä, mitä noista niin kuin, bondeista on hävinnyt globaalisti. Eli siinä mielessä niin kuin sijoittajat on tässä niin kuin tämän vuoden aikana ja oikeastaan niin kuin viimeisen vuoden aikana, kun nuo velkakirjojen arvot on ollut laskussa, eli korot on ollut nousussa, niin on kokenut niin kuin isompia tappioita, jos vietään vaikka sitä finanssikriisiä ja niitä subprime-tappioita, niin nämä velkakirjoista aiheutuneet tappiot on jo niin kuin oikeastaan moninkertaisia suhteessa niihin subprime-tappioihin, jotka aiheutti oikeastaan sen finanssikriisin. Että täälläkin on niin kuin pinnan alla on niin kuin tapahtunut jo paljon asioita ja jos miettii jotain vaikka yhdistelmärahastoihin sijoittaneita, niin tämä vuosi on ollut tosi heikko niille, koska samaan aikaan kun osakemarkkinat on ollut laskussa, niin myös kaikki nämä korkosijoitukset on ollut laskussa, kun yleensä nämä pikkasen tasapainottaa toisia, että silloin kun osakkeet laskee, niin korkosijoitukset nousee ja toisinpäin. Nyt molemmat on ollut laskussa ja sitten niin kuin yhdistelmärahastot ja kaikki muutkin korkosijoitukset on ollut erittäin heikkoja sijoituksia jotenkin nyt tämän alkuvuoden aikana. Ja tässä nähdään tämmöinen niin kuin Bloombergin Barclays tämmöinen niin kuin laaja bondi-indeksi. Nähdään, että toi vuosituotto on tänä vuonna ollut -7,2%. Ja niin kuin näkee tuosta tuottohistoriasta, niin tämä on oikeastaan niin kuin historiallista, että niin kuin nähdään näin suuri liike tuolla bondeissa ja tuotot on ollut näin negatiivisia. Että tämä romahdus, miksi voidaan tätä laskua kutsua, niin on jo suurempi kuin mitä nähtiin esimerkiksi finanssikriisissä näiden bondien arvoissa. Että sekin kertoo siitä niin kuin mittakaavasta, että minkälainen lasku tuolla niin kuin bondien puolella on ollut. Ja korkomarkkinoillahan on myös semmoinen muutos tapahtumassa, että silloin 2019 ja 2020, kun katsottiin sitä, että minkä ihmeen takia rahaa parkkeerataan ihan järkyttäviä määriä semmoisiin lainoihin, missä on negatiivinen korko, eli siis käytännössä saat persnettoa siitä, että sä pidät sitä lainaa, niin nykyään niitä on enää 15% siitä, mitä oli aikaisemmin. Joo, tosiaan tässä näkee hyvin sen, että kuinka pikkuhiljaa nämä markkinat on lähtenyt normalisoitumaan siitä oikeastaan oudosta keskuspankkitalouden ajasta, kun rahoja parkkerattiin näihin nimellisestikin negatiivisesti yieldaaviin lainoihin. Ja tästä voi ehkä vetää jonkinlaisia johtopäätöksiä myös siihen, että kun nähdään, että markkinat nyt pikkuhiljaa alkaa niin kuin normalisoitumaan, niin kuin tästäkin se nähdään, niin tämä varmasti niin kuin tulee vaikuttamaan laajemminkin kaikkiin näihin niin kuin markkinoihin, osakemarkkinoihin ja asuntolainamarkkinoihin ja kaikkiin muihinkin markkinoihin, niin kuin, mihin ihmiset sijoittaa rahojaan. Ja oikeastaan noista niin kuin asunnoista puheen ollen, niin tuo korkotason nousuhan vaikuttaa selkeästi myös sille puolelle. Eli nyt jos katsotaan markkinaodotusta tähän ihan niin kuin vuoden päähän, niin nähdään, että toi 12 kuukauden Euribori olisi nousemassa tuonne 1,5% tasolle täällä Suomessakin. Eli kun pitkään ollaan eletty tässä alle niin kuin nollakorossa täällä Euriborin puolella, niin näyttää siltä, että asuntovelalliset pääsee nyt ihan niin kuin maksamaan oikeitakin korkoa tuon pankin marginaalin päälle tuosta omasta asuntolainastaan. Ja toki tämäkin on yksi tekijä, joka varmasti niin kuin hidastaa osittain sitä asuntomarkkinaa, osittain hidastaa taloutta. Ihmisillä nousee noin kuukausittaiset lainalyhennyserät, se raha on pois muusta kulutuksesta ja näin edespäin. Ja tämäkin on niin kuin yksi tekijä, joka niin kuin välillisesti seuraa tuosta korkojen noususta, että myös nämä asuntolainojen kuukausierät lähtee nousuun.
Ja Jenkeissähän nämä asuntolainojen korot on niin kuin huomattavasti korkeammalla tasolla kuin mihin täällä Suomessa ollaan totuttu. Että alimmillakin ne kävitys koronakriisissä 2,65%. Ja nyt tuo nousu on ollut näinkin vahvaa, niin kuin tästä näkyy, että nykyään tuo asuntolainan korko on noussut jo tuonne lähemmäs 5%. Eli tosiaankin ne kuukausierät alkaa olemaan aika hurjaa siinä mielessä, että kun tuo korko on käytännössä tuplaantunut tuolta pohjilta, mutta samaan aikaan me tiedetään, että asuntojen hinnat on niin kuin kaikki aikojen huipuissa, ja nekin on noussut tosi paljon. Että jos miettii uuden asunnon ostajaa, niin se joutuu maksamaan tuommoista tuplaantunutta korkoa ja kaikista niin kuin korkeampia asuntojen hintoja historiassa, niin se kuukausierä alkaa jo muodostumaan huomattavasti suuremmaksi. Tässä on niin kuin yksi esimerkki siitä, että kuinka se reaali kuukausierä on kehittynyt tässä viimeisten muutaman kuukauden aikana. Niin nähdään, että kuinka paljon yhtäkkiä nämä niin kuin koron nousut vaikuttaa tuohon niin kuin ihmisten käyttävissä oleviin tuloihin sitä kautta, että tuo kuukausierä syö yhä suuremman osuuden niistä kotitalouden tuloista. Okei, eli korot nousee, talous hidastuu, mutta miten tämä kaikki vaikuttaa nyt sitten yritysten tuloksiin? No, tuloskausi on tosiaan taas ovella, että kohta nähdään, että miten yritykset selvisivät tuosta ensimmäistä kvartaalista. Mutta jos katsoo ekana tätä koko vuoden tuloskasvuennustetta, niin kun viime vuonna päädyttiin tuonne yli 50% tuloskasvuun, toki sen takia, että se edellinen vuosi, eli se koronavuosi oli niin heikko, niin nyt tämän vuoden tuloskasvu vaikuttaa siltä, että ollaan päätymässä tuonne jonnekin 10% huitteille tässä niin globaalissa tuloskasvussa. Tosiaankin kun verrataan tuohon viime vuoteen, ja tässä näkee, että miten tuo tuloskasvuennuste on elänyt tässä viimeisen 2 vuoden aikana tälle vuodelle. Eli se on tuossa vuoden 2021 aikana tuo ennuste laskenut, mutta oikeastaan tässä niin kuin viime kuukausienkin aikana, huolimatta kaikesta tässä, mitä maailmassa on tapahtunut, niin tämä globaali tämän vuoden tuloskasvuennuste on ollut nousussa, mikä on ehkä pikkasen yllättävää oikeastaan. Mutta tosiaankin tuommoista niin kuin aika normaalia 10% tuloskasvua odotetaan tällä hetkellä koko vuodelle. Ja jos mennään tuohon niin kuin ensimmäisen kvartaalin lukuihin ja katsotaan tuonne SP5 tulosennusteita, niin toi koko SP5 tulosennuste ja tuloskasvuodotus on 6,1% tuota viime vuoden ensimmäisestä kvartaalista. Ja tässä on oikeastaan semmoinen huomioarvoinen pointti, että jos otettaisiin toi energiayhtiöiden tuloskasvu kokonaan pois tuosta ennusteesta, joka on noinkin huima kuin 240% sen takia, että nuo hyödykkeiden hinnat on ollut niin rajussa nousussa ja siellä tullaan tekemään erittäin hyvää tulosta, niin ilman energiaa toi SP500 tuloskasvu vuoden takaa olisi näiden ennusteiden mukaan vain 0,6%. Eli ei käytännössä juurikaan tuloskasvua, mutta tuo yksi sektori hurjalla tulosparannuksellaan nostaa koko SP5 tuloskasvun tuonne 6%, joka toki, jos miettii näitä viimeisiä kvartaaleita, kun ollaan totuttu noihin 10%, jopa 50% nousuihin, niin tuo 6,1% on suhteellisen niin kuin hidasta tuloskasvua. Eli selkeästi niin kuin ollaan menossa tähän vähän hidastuvan tuloskasvun aikaa, ja sekin on tietysti vaikeampi ympäristö osakkeille, kun tuo 6,1% keskimääräinen tuloskasvu tarkoittaa sitä, että niitä tulospettäjiäkin tulee varmasti niin kuin aikaisempaa enemmän tuolla olemaan. Ja huomennahan toi tuloskausi virallisesti starttaa, että siellä noin jenkkipankit ensin lähtee tykittämään omia tuloksia tiskiin ja sen jälkeen sitten ensi viikolla tulee noin fangit ja suomalaisiltakin suuryhtiöltä tulee tuloksia. Sitten pitkästä aikaa graafien puolelle, ja nyt katsotaan näitä entisiä FAANG-yhtiöitä, tai mikä se nykyään ehkä Megamatafaka tai joku muu vastaava, niin Microsofti, se on nyt ikävästi valahtanut aika äkäiseenkin tahtiin tuonne 200 liukuvan alle, niin kuin ylipäätään toi koko Nasdaq on ollut vähän heikko, niin Microsofti oikeastaan ja muut nämä isot megafirmat siellä johtaa tätä laskua. Joo, tämä on ehkä niin kuin, yksi huomionarvoisimmista asioista, jos katsotaan tuonne niin kuin indeksien alle, että tämä viime parin viikon lasku on oikeastaan johtunut lähinnä siitä, että nämä kaikista suurimmat yhtiöt on tosiaankin niin kuin heittäytynyt aika heikoksi tuolla niin kuin graafien puolella. Ja toi nousu tuonne 200 liukuvan päälle, mikä nähtiin tuossa, vaikutti siltä, että nämä olisi päätymässä takaisin nousutrendiin, niin tämä lasku on tosiaankin muuttanut nämä taas teknisesti huomattavasti heikompaan asentoon. Eli en tämänkään suhteen vielä niin kuin heittäisi pyyhettä kehään niin kauan, niin kuin nämä rikkoo nämä vanhat pohjat täältä, mutta niin kuin huomattavasti viime jaksoa heikomman näköisiä on niin kuin kaikki nämä suurimmat yhtiöt, ja tämä ei niin kuin keskimäärin ole hirveän
positiivinen viesti tuolta markkinoilta, kun nämä kaikista suurimmat yhtiöt alkaa näyttää heikkoutta tällä tavalla, niin kuin nähdään Microsoft ja Google tässä, tosi heikon näköisiä graafeja. Facebook me tiedetäänkin, että miltä se on näyttänyt. Tosi heikon näköinen tuon tuloksen jälkeen, vaikka Nvidia sitten seuraavaksi tässä niin kuin ihan oikeastaan niin kuin aika identtisen näköisiä nämä graafit, että tosi heikon näköistä tämä viime viikkojen liike näissä, ja toki voidaan olla tämmöisessä niin kuin rangeissa, että liikutaan täältä pohjan tukitasolta takaisin kohta tuonne ylöspäin, mutta ei tämä niin kuin kaikista pirteimmän näköistä tekemistä on näiltä yhtiöiltä. Ja tosiaankin nuo teknologiayhtiöt, mitä ollaan seurattu paljon, niin nekin on pakittanut oikeastaan tuommoisen 50% tuosta liikkeestä, mikä nähtiin ylöspäin. Eli tosiaankin nyt jos oltaisiin tekemässä korkeampaa pohjaa näiden teknologiayhtiöiden osalta, niin nyt pikkuhiljaa näiltä tasoilta pitäisi löytyä sitä tukea ja kääntyä takaisin ylöspäin. Toki niin tämä on ihan potentiaalinen taso, mistä voitaisiin kääntyä ylöspäin. Että, jotenkin en jaksaisi uskoa, että tullaan tekemään uudet pohjat näissä kaikissa, mutta kaikki on mahdollista. Markkina osaa aina yllättää ja se olisi mulle yllätys, jos tultaisiin vielä niin uusiin pohjiin näissäkin, mutta siellä nähtäväksi seurataan seuraavissa jaksoissa tiivisti sitä. Voidaan katsoa myös pitkästä aikaa pikkasen Bitcoinia, joka sekin on ollut tämmöisissä aika rangeissa tämä liike, eli ei ole ollut niin kuin isoja liikkeitä suuntaan tai toiseen, tai ainakaan niin isoja, mihin ehkä totuttiin viime vuoden aikana. Nähtiin valtavia liikkeitä niin ylöspäin kuin alaspäin tuolla markkinoilla. Ja nyt ollaan ollut tämmöisessä niin kuin aika pienessä rangeissa, poukkoiltu tukitasoja ja vastustasojen välillä, ja oikeastaan tämä merkkasi aika hyvin tämä trendilinja, mikä oli piirrettynä tänne graafille, tämän huipun täällä, ja samaan aikaan asuttiin vielä tähän 2 liukuvaan keskiarvoon, ja selkeästi löydettiin vastustaja. Ollaankin tiputtu selkeästi yli 10 000 pistettä alaspäin sitten tuolla Bitcoinin puolella, ja ollaan taas lähempänä tätä alapuolella olevia tukitasoja, jotka tosiaankin tulee täältä näistä vanhoista pohjista, osa aina tuolta vuodesta 2018 lähtien, eli tässä alapuolella, jos tullaan seuraavien päivien aika vahvasti tänne 36 000 tai vähän sen alapuolellekin, niin löytyy vahvaa tukea täältä, eli siinä olisi taas niin potentiaalinen longipaikka ottaa. Et viimeksi otin varmaan longia jostain näiltä tasoilta, tuosta 39 000 tasoilta, ja myin sen aika onnistuneesti varmaan just tuona päivänä, kun tuo huippu tehtiin lähelle 48 000, ja uusi longipaikka on selkeästi täällä Bitcoinin puolella tässä muutama tuhat alaspäin, vaikka sanotaan 37 000, 36 000, niin ottaisin varmaan uuden longitreidin tässä ja stoppi tässä 31 000 tai 30 000 alapuolella. Ja sitten salkut auki vielä tähän loppuun, ja sulla on Jukka enää kuin pari riviä, sun lempilapsi Tesla ja Nvidia tosiaan enää löytyy salkun puolelta, ja aika näppärästi jo plussan puolella kumminkin tuolla, ja tosiaan niin kuin sanoit aikaisemmin jaksossa, että ylituotto on kumminkin indeksin nähden ihan reippaasti. Joo, tosiaan tämä viimeisin lasku, niin en ole ollut mukana siinä, että indeksit on tullut kovasti alaspäin, mutta kuten aikaisemmin totesin, että ei ole selkeitä suuntaa markkinasta, niin ei tarvitse silloin tehdä hirveästi mitään, että tosiaankin nappasin Tesla ja Nvidiaa. Mun mielestä molemmat ovat olleet tosi vahvoja teknisesti, mutta noiden niin kuin laskun voimakkuus ehkä pikkasen yllättänyt tässä viimeisinä päivinä. Että molemmat näistä tuli eilen toi 5% tonttia. Nvidia oli tullut pikkasen jo ennen sitä, että pikkasen tappiolu kävi näistä, mutta tosiaankin hyvin pieni osa salkusta tällä hetkellä vaan sijoitettu tuonne markkinoille. Että katsellaan sitä seuraavaa paikkaa, että mihin isketään tuolla. Mulla löytyy toi Nvidia kanssa salkusta, ja se ei ole ihan hirveän kauan ehtinyt tuolla salkussa ole, ja se on aika ikävästikin nyt pakkasella, että meillä oli varmaan aika samantyyppinen idea tuossa, että kun hinta tuli tuohon 200 liukuvalle, siinä tuntuu olevan looginen paikka ottaa longia, ja kun siinä oli vielä tuonne gap downi, niin yleensä gapit suljetaan, eli siitä olisi voinut sellainen potentiaalinen pomppu tulla ylöspäin, mutta hinta on kumminkin jatkanut alaspäin. Mähän itse joudun tuossa vielä kuukauden kököttää kyydissä, mutta millainen riskienhallinta sulla on, että onko sulla joku stoppi tässä? Joo, tosiaankin Nvidia näytti tosi vahvalta ja nousi vahvasti tuolta pohjista, että se on tullut melkein koko tämän nousun jo takaisin, eli on ollut niin kuin yllättävänkin heikko, ja toi 200 liukuva vaikutti hyvältä tukitasolta, ja otin tosiaan longitreidin siitä, ja tässä on aika selkeä stoppi, eli stoppi tämän pohjan alapuolelle tähän, että jos tämä pohja rikotaan tästä, niin tämä ei ole teknisesti enää ollenkaan hyvän näköinen. Et annetaan sille vielä mahdollisuus, mutta tiukalla stopilla mennään tässä Nvidian tapauksessa. Ja sullakin on sen verran käteistä salkussa, että
et ole joutunut ihan täysmittaisesti nauttimaan tästä alamäestä tuolla markkinoilla, eli salkku on laskenut pikkasen markkinaa hitaammin tuossa viimeisen viikon. Joo, vaikka mä tässä viime viikot puhunutkin sitä, että voisi ruveta pikkuhiljaa taas lisäämään sitä osakepainoa salkussa, onneksi mä en ole päässyt räiskimään sen enempää, koska tässä tosiaan ollaankin tultu sitten alaspäin, että se olisi ollut ehkä vähän ikävä just siellä huipulla taas ostaa salkku täyteen ja sitten lähteä laskettelemaan mukana, että tässä on tavallaan ollut onnea sen verran mukana, että en lähtenyt ihan täysmääräisesti niin kuin tyhjäämään tuota käteiskassaa tuolta salkusta. Mutta tosiaan sen Nvidian lisäksi niin sinne tuli ostettua vielä Palantiria, mikä mulla on joskus aikaisemminkin ollut salkussa, mutta nyt sitten tämän rajun laskun jälkeen on yrittänyt etsiä semmoista hyvää ostopaikkaa. Ja sehän teki tuossa aika rajunkin nousun tuolta pohjista, eli joku 50% ensin kovaa kyytiä ylöspäin. Ja heti kun se tulisi tekemään sitten semmoista niinku korjausliikettä takaisin alaspäin liukuvien päälle, niin ottaisin ostoa ja otinkin tuossa 20 liukuvan kohdalla itse asiassa oston jo. Ja nyt sitten se on vähän tullut alaspäin siitä, mutta se ei ainakaan omaan silmään vielä ihan niin negatiiviselta näytä. Mutta tarkoituksena on se, että tehtäisiin korkeampaa pohjaa tässä ja lähdettäisiin uuteen nousuun tämänkin suhteen. Kyllä, just näin. Pikkuinen longikikka tuli otettua tuossa viime viikolla, eli kun SP500 tuli sieltä edellisestä huipusta alaspäin siihen 200 liukuvalle. Ajattelin, että siinä olisi taas sellainen looginen pomppupaikka, mutta eihän se nyt siihen jäänyt, vaan se on sitten jatkanut alaspäin siitä sen jälkeen. Se on mennyt knokkiin, eli siihen lähti sitten pieni osuus salkusta, mutta tosiaan niin pieni, että sillä ei nyt sinänsä tappion kannalta ollut niin kovaa merkitystä. Ja oikeastaan kovimmat nousijat täällä salkussa nyt totta kai no Nordnet on nyt tuolla ensimmäisenä, mutta nämä uraanifirmat ylipäätään, ja niin kuin katsottiin, niin nämä energiayhtiöt, niin nehän on, niin kuin varmasti tekee kovaa tulosta tänä vuonna, niin varmasti nuo uraanifirmat tulee loistamaan tässä nyt niin kuin lähitulevaisuudessa, ja jos ei mulla niitä olisi, niin tämähän on aika ikävän näköinen ylipäätään koko salkku, että täällä on tässä nimittäin muutama punainen rivi puuttuu vielä tuosta alhaalta, että noi uraanilaput oikeastaan ollut tämä salkun pelastus tänä vuonna. Ja tässä varmaan kaikki taas tältä erää, eli samat vanhat tutut jutut taas. Pistä peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, ja nyt kun koronakin on hellittänyt, niin mehän voitaisiin oikeastaan ottaa vieraitakin tänne käymään. Et pistäkää sinne kommenttiosioon kommentteja ja pyyntöjä, että ketä te haluaisitte täällä mun ja Jukan kanssa pöydän ääressä istuvan, ja oikeastaan ylipäätään, että mitä te haluaisitte nyt Traders Clubilta tänä vuonna nähdä, niin pyritään taas toteuttamaan näitä toiveita. Näin me tehdään, ei muuta kuin hyviä tradeja. Ensi viikkoon, moro!